Tiesittekö muuten, että timantteja voi valmistaa itsekin ihan kotikonstein? Tässä liekissä niitä syntyy. Aitoja timantteja. Niitä ei tässä tapauksessa harmi kyllä näe paljain silmin. Ne on vaan sellaisia millimetrin miljoonasosan kokoisia, mutta vastineeksi niitä syntyy suhteellisen paljon, noin 1,5 miljoonaa kappaletta sekunnissa. Tämä liekki on oikeastaan miljoonien pienten timanttien suihkulähde. Valitettavasti timantit ei ole ikuisia, vaikka tarina niin kertoo. Nämäkin pikkuruiset timantit palavat ja haihtuvat hetken hehkuttuaan ilmaan näkymättömäksi kaasuksi.